Tuntuu noin nopeasti ja oikeesti. Niin mikä näytti sulla oli jo nyt? No 100 megan netti itseasiassa nyt. Näytti, mikä siitä näytti sulla oli? GTX 920. Muistit mikä mulla? Joo, joku vittu 550. 580. Ja silti mä oon nopeampi kuin sinä. Mä en laittanut playereja, mitä se haittaa. Kaikki on hyvin. Mä en näe mistä lennän. Missä mitä kaikki on. Vittu, missä mä oon? Oh fuck. I'm sorry! Hei, tää on hyvä paikka. Miks täällä on lavi aalla, niinku meidän basen lähelle? Okay. Mä en halua spawnaa Juha, koska tää peli on silleen Mä oon menossa just sinne, mistä kuolitte. Ai, siellä vai? Joo. Okei. Okay. Mun muoramassa jonkun aivot pihalle. Pa, joku toinen. Vittu laiho! Tuossa se lavi. Kukaan ei huomannut. Vihollinen, tappakaa se! Kuka ei elvytä mua ihan varmasti, kuka ei elvytä mua? Mä en pysty elvyttään. Joku elvytti mua, vittu mä tapas. Vittu, chinchaa, chin, mä tarvii apua. Mä oon totu. Mä ei oo pentulle, kun se vaan pystantuu. Steer clear on shooting! Steer clear! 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 Steer Mä... Sniippa. Yksi aha. Leveli sniippa. Ei, se känkki jossain. Se yritti etsiä sitä. Siis to, mä olin varmaan se eka tappa. Se vetää kaikille noin defaateilla sillä ekalla sniippalla yksi levelinä. Se on just siinä jossain. Jonikin kuoli sille. Vittu amatöörit. Joni kiis. Joni. Oh, halo, hei, kuuleeks kukaan? Joo. Niin, Joni kiis pelkäs mun pelästä. Oh. Katos mulle. Mun pelästä, mut se pelaa sieltä. Joo. Sulla on hyvä näytys, että se ei pysy mumbleskaan päällä. Mitä? Sulla on hyvä näytys, että se mumbleskaan ei pysy päällä. Jep, siitä se johtuu vitu jonne. Mä olin ammunut siellä vihollisiin. Missä mä oon? Jee! Mulla oli itse nyt crashaa, kun sä ajoit niin vitu retardista. Kun mä saan lentää toiseksi siinä. Mä oon nyt oikea puolella. Sä pitää. Jolla on vitusti ihmisiä ammunut. Mä nää mitään missä mukaan. Ainakin äsken oli. Lossa! Joku ampu meitä. Vittu just nyt! Ai! Ei selvitä. Mä
korjaa toi. Anttu, miksi sä oot väriä? Anttu, miksi sä vittu räjähtää? Anttan Antonia. Mitä täällä ampuu? Menen tänne ylös. Mitä helvettiin? Alright. No täällä on hän. Kuka haluu listiin yö? Tapettiin ihan vittu heti, mä ymmärrän näitä. Joo, niin mä taas se on näyttis. Tää kenttä on kans, tää on siis, tää on paskaa. Tää on niin vitun syöpä. Tää on hyvä kenttä mun mielestä. Sä oot ihan vitun retardi. Täysin paska aile. Ja varmaan sä löydät vitu koko ajan tällasin. Hei, mä voisin olla silleen, että mä en kato yhteen suuntaan vitu koko peli. Se on nyt puukotettu. Se jonni vedä semmosia. Tälälälälälä! Se kuoli. Mä vittu koitin sitäkin ampua. Ei, kun joku vittu juoksi siitä ohi ja mä ammuin sen samaan. Mä olin sammutti silti. Mä taas kuuluu. Niin, mä osuin suvun sitä mä just. Siihen johonkin vittu random vai? Tonne, joka... Siis mä osuin siis tipuun. Saisiko sitä vittu helaa? Jep. Mä sain kyllä. Mä heitin äsken jo, missä sä oot vittu? Mä oon siin juoksi äijä mun vittu. Oi! Oi! Papsku! Mä en pysty tekee mitään heti. Mikä toi on? Heti tulee vittu 5. Ei saanu vahinko kanat. Juu, mä huomasin. Ei tää matsi on vaan silleen niinku, että kaikki paska mun tiskaa. Tää on vihollinen. Täällä on vitusti vihollinen. Mitä vittua? Vittuks on mä ja virkos sieltä helvetistä. Vittu toikin oma vittu ampuu mua ihan oikeesti. Pelkki assist. Vittu sä ei saa vittu assist. Mä en pysty vittu ampumaan. Vittu tää lampu. Mistä se tulee sitä ylhää tulla? On se kaikki samassa lajassa. Jep. Täällä on vivit Mikonka. Jep, yeah, we got a friend in the... Toi mikä ampuu mua. Anton, älä kuole, Anton, mä tarviin sua. On sun saat. Sua. Vittu. Mä laskeudun nyt tähän vammaan. Mä yritän niinku laskeudun, mä oon epäonnistumisessa. Mene sinne seuraavalle, please. Joo. Mä menen tähän, joo. Ai, ei tietenkään vittu enää ole. Mennään. Joni, ei väärä suunta, tuule sekin! Joni, kattokaa siinä helikopterin tän vieres perään. Fuck, niin me koitin just sitä vittu ampua. Joni, tuu tänne, Joni, eikä näin! Lennä sillä, tuu tänne! Tule tänne, turpa kiittyy tänne! Tuu siihen, ei siihen! Täällä on joku miljoona ihmistä! Täällä on lempana! Ai vittu, mä edes hoitan niitä. Mikä sun nimi on? Mun nimi on Juha. Ai vittu. Vittu, mä kuolin silti heti. Joo, mä lopetan. Okei.
Heippa. Lähtiks onks vetää? Joni. Joni onks vetää? Joni ois tullut tän. Ai vittu. Tappas tippun yks level. Onks tää ihan leikin tienee? Yks levene. Joo, tota sen helikopteri. Onko katot vaan täällä? Se onkin, että se yppäin sulla sen helikopteri alle ja kuoli. Mä tippukallaan päälle. Vittu mä en nähnyt tommosta. Vittu, se oli mui. Ai vittu. Mä oon joi nyt! Mä voi vittu! Mise, mä katson tos toiset kasvit koko ajan, se meni siihen helikopterin, se törmäs jalki tolppaa. Sitten palaa, sit se voi vittu. Sit se itse sulasi sitten ja se helikopteri alle kuoli. Mä kuolen tänne. Mitä helaa? Raa. Ei. Ei. Ei Anton! Lop! Vittu, minä mä nyt spawnaan. Tää little birdin. Tiny bird. Mä päästän tässä 140 levystä. Hei, hei! Käytä tois päästä. Siellä. Joo, mä yritän päästä sinne, mä oon tistyä. Mä otan tipsiä. Voi vittu, onko mä oikein? Mä oon sun medikki.
Se on jokkaa tollaista mitoa. Okei. Enemy soldier spotted. Vuoritsit aseesta. Yks teki itseri kyyppäs alas. Joo, mä vittu kuolen. Heitä vittu helaa! Ei luoteja. Luoteja siis. Kiitos. Tarvitsis vittu, mulla on 3 luotia pistoolis. Mulla ei oo enempää. Tossa sulle. Okei. Niin vittu. Ai vittu, mä sain sen. Ai vittu, kun mä onneksi vain kuolen. Rappukäytössä on joku vittu. Joo, mä huomasin. Kunnes karkuu sitä. Okei, mun elpussa on helaa. Lipuli vittu. Sä kuolit. Glamour, varmaan taas tuohon Glamour, se muuttu Glamour. Kuoleks muuttu sinne esiin? Mielestäni joo. Ai siis sun mielestä joo. Joo, mä kyllä huomasin, että sä kuolemaan, että meillä toista kohta, mutta tota... Kun tässä on Friendly Fire on, Anton! Ja kun tuli mun taakse ja ampui mut heti jälkeen, sä tapoit itses. Mitä vittua? Oi, tää on hyvä idea, vittu, tulla täyttä. Eiks tää voi nyt jypätä ulos siitä? No mä en just tästä jypätä. Tää on Amtrakki. Mene nyt vittu! Mitä? Vittu puli puli sulle! Sä vaan huvittas vittu. Oh, metallilla on täällä. Se oli oma... Miks mä saan... Eikö siis... Ei, ei, ei ollu, mut siis mulla on... Mä pystyn elvyttää sen. Aa, sit mä palaan sit heitä tänne. Kaks nippuu tuol, hai! Älä vittu, sä kuole! Onks sä vittu maista kun... Mä muutin... Ai mä tuolin otti! Ah, kiitos se pari! Kuoli. Kilas 13. Ara 10 kertaa tuleeks tänne miten matalia. Mitä helvettiä? Ne sus. Kiitos, että opet 100. Aha. No voi vittu. Eikö miten mun takaraita? Joo, niin menin! Ja mä kuolin! Vittu. Jos mä katon, että sä kävelet siihen eteen. Ai vittu. Amtrekki, am. Da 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 da.
Kaikki on vittu. Kato, instant karmassa viimis vaan uudet vittu syntyvää vittu. Snipattu taas se. Aha. Mä nään. Se yrittää. Ui! Se kuoli. Eka takatukka tää. Ei vielä. Sitten joku laskeutui joku M. Tapputaan jos tähän vitusti. Mistä sun tää muuten leivu mitäille vaatis? Mä oot kuoli, että mä yritän nyt tässä. Okei, katso. Ai, juokse! Vittu sä ei vaan vittu mun turpa äsken. Se huito tolla nyt. Medhi. Oh. Ai vittu. Oi pit. Hyvä ottelu. Kato mua. Oh. Kaks päällä sumaa tullut mennä. No just kun mä lopetin fanaatti, siinä on vittu. Mä ei ole nousee jo vittu. Missä me ollaan? No mä tiedän, että siis on mene. Missä mä oon? Mä oon talon sisällä, oota. Toi vaan! Mies sun takana oli joku! Äkki, ei. Ai, huolita mua! Se mene vaan menee siellä. Eteenpäin. Mikä vittu mun perässä on? Mun tuori! Ammu kerran. Vittu laaseri kohti mä. Sano vittu flipsin, saatana. Niin katsotaan toi iso vene. Iso vene, okei. Okay. Vittu mä oon mä oon trippannut ihmisiä. Ai niin vittu. Itse jos yskit tulee alle, niin... Helvettiin sitä edes. Hei. Oh! Tää on tehokasta. Moi. Se näkyy yks. Oh, mikä oma kuoli. Se on lentokone. Voi vittu, se näkyy näkee meidät. Suutas kun ollaan, kun mukaan tuon. Ei vittu. Aaaa! Mä tänne vieressä kalan. Mä voin tätä huilottaa. Mikä toi ääni on? Miks mä oon näin päin? Aaaa, se on vihreä! Sitä pomaan! Kuolla! Oi vittu, mä tapoin sen. Mikä toi oli? Tossa! Nyt tulee helikopteri. Alt, fuck! Vittu, mä oon paska! Anto! Jäsen! Täällä on joo, ai jaa. Mä sukeasin rappustella. Oli jaa, hassu. They shut up your poor mouth. But hey. Voisi lopettaa. Joo, mitä sama. Voi herra, jestas. Se oli kyllä hauska arvan. Voisi tehdä joku momentsin tosta. Jos mä löydän tarpeeksi klippejä vaan. Joo, skip.